Tässä miettinyt että mikä saatana siinä on, että nuo lapset vinkuu noita joululahjoja meitä vanhemmilta. Niittehän se pitäisi antaa meille vanhemmille lahjoja. Minäkin tehnyt helvetti niin monen sekunnin työn siinä. Puhumattakaan sen siittiön valmistamisesta, että mä oon saanut sen tänne maailmaan. Niin sitten minun pitää vielä ostaa sille joululahjoja. Ei sitä kyllä siinä ajattele siinä hetkessä, että kun sä ammut niin sanotusti sen kutin, että tässä on vielä monen kymmenen vuoden joululahjat ja synttärihommat ja systeemit, mitä pitää ostaa. Ja kaiken lisäksi mulla on täällä menossa niin lämmitän tätä kärryä, koska XCR on jäänyt tuonne vangiksi, tuonne kuomukärryyn. Tuossa on semmonen satanan muovi tai joku semmonen pehemyke. Se pitäisi raapia helvettiin tuolta kärrystä. Se jostakin kohti aina ampuu tuohon rautaan kiinni, kun nämä kelit käyttää plussalla ja miinuksella ja sitten tulee tämmönen kovempi pakkanen. Pihaan olen tyytyväinen, raapasin kuule tuossa Avantiin tulille ja uudella huulilevyllä, niin kattokaa mikä siinä on, kato kampaterää siinä, niin satana kuule ei tarvii liukastella enää. Tänään näinkö yksi pappa kaatu kaupungissa, niin meikäläinen meni auttamaan. Mä olin justiin lähdössä lounaalta. Mä näinkö se kaatu, kiskasin kauluspaijan viimeisen napin ylös ja lähtiin sinne kuule ja juoksi. Siellä oli jo ihmisiä, että menkää helvettiin siitä, että minä harrastan crossfittiä kuule, että minä nostan sen kainaloitteen alta, kato kiinni, että kattokaa nytten, oikea optinen suoritus, niin happi otetaan, kato ylhäällä, kainaloitteen alta kiinni ja nostautin sen, niin se pappakin sanoi, että tämähän on niin kuin olisi Tivolissa ollut. Että kyllä, minä harrastan crossfittiä, että ole hyvä. Sekin sanoi, että varmasti hyvä laji. Jatketaan lämmittämistä.